miten nämä ottelun loput ovat joukkueelta sujuneet. Ilman näitä lopun taipumisia FC Lahti olisi huomattavasti korkeammalla sarjataulukossa. Ja näin tämä kallaa illan kamppailu käyntiin. Ja sieltä löytyy Tsekiri. Ja pallo laitaan Arkivuo. Ja sen jälkeen tullaan lahtelaispäätyä kohden. Ja vapaita miehiä löytyy. Syöttökombinaatio rakennetaan ja sieltä käännetään jo pallo varmasti kohden maaliaukkoa. Ja Kuningas pääsee tuohon palloon. Savolainen ottaa kakkospallon alas. Pennanen hakee, kun kaukokuutia hakee. Veto nousee kuitenkin toiseen kerrokseen. Ymmärrän Niskanen, nyt tulee rajusti lahtelaispelaajien päälle. Rajulla prässillä lähtee KuPS tähän otteluun. Virta selvittää nyt tuon tilanteen. Ja sen jälkeen mennään. Tomas ahdistaa. Hyökkäys tukemaan Kuningas. Kuningas hakee asennolta. Väliin pääsee kuitenkin Tabi Manga. Jonka siirto sivurajasta leveäksi. Nopeasti lahtelaiset pistävät pallon peliin. Klinga. Ja Klinga hakee Hamboa. Hambo pääsee tuohon palloon. Ja irtopallo maalin eteen pyörimään. Ja siihen tulee terävästi Tsekiri. Ja näin on pallo ensimmäistä kertaa Tsekirin jalasta kuopiolaisten maalissa. Ja FC Lahti siirtyy salavan nopeasti 1-0 johtoon. Altin Tsekiri. Maalin tekijänä Hambo voittaa pääpallon. Ja kukaan ei hoksaa, että se pallo jää pyörimään siihen. Ensin siihen kakkospalloon ei ole menijätä. Tässä näin. Tsekiri vie tuon irtopallon, joka miehelle pomppaa. Ja varmasti mies siirtää pallon kuopiolaisten verkon perukoille. FC Lahti johtaa Altin Tsekirin maalilla 1-0. Hetken aiemmin oltiin toisessa päässä kenttää kulmalipulla. Nyt ollaan sitten FC Lahden maalin suulla. Tiainen pääsee käsineen väliin. Takaa tulee tuohon tilanteeseen kuitenkin Pennanen ja sitten kaadetaan. Kuopiolaispelaaja, mutta Emaara näyttää, että ei mitään. Ja sinne jää vielä sitten Pennanen nurmen pintaan makaamaan. Hän on näppärästi harhauttaa Salenne. Asenoun Kuningas ahdasta on hyvä. On kyllä KuPSin prässi. Ja todella pienessä tilassa joutuu nyt sitten lahtelaisia pelaajat esittelemään omaa teknistä taituruuttaan. Sen jälkeen Asenoon löytää laita nousevan Kari Arkivuon. Ja siitä sitten saman tien Arkivuon keskitys, jotka ovat millin tarkkoja. Hampu haetaan sieltä, vai Jampu! Pallo alas ja taistelee edelleen. Sitten on nyt Tsekirillä toinen paikka, mutta mies hassaa tuon paikan. Pallo tulee tällä kertaa väärälle jalalle niin sanottua. Ja siinä mies, joka jää tällä kertaa puremaan kynsiään. Ja kaikessa rauhassa harkitsee seuraavaa siirtoaan. Se on tällainen suoraan Timilahden päähän. KuPS ottaa kuitenkin pallon haltuunsa jälleen lahtelaisalueella. Sale. Ja seuraava keskitys, joka lähtee siitä siirto taaksepäin. Ja sen jälkeen pyöritään. Ja sen jälkeen käännetään. Purje! Kääntölaukaus Atsi Purjeelta. Ja miehellä pelikielto jäljellä. Se on ensi torstaina TPS-peli. Nyt suoraan päin Tiaista. Tuo viides kulma. Niskanen uudelleen päivän korkein boksin sisään. Hambo pallo alas. Huono syöttö siitä kuitenkin tulee. Lahti reagoi hyvin tuohon palloon. Tyhjään tilaan. Väliin kuitenkin jälleen päästään. Pike kääntää pallo. Noin! Sitten tullaan! Sale aivan nokikkainen Tiaisen kanssa, mutta avustava lippu myös pystyssä tilanteessa. Ja jälleen kerran Sale jo kolmatta kertaa tämä mies tämän ottelun aikana paitsiossa. Ja Tsekiri odottaa kakkospalloa täällä 16 rajalla, kun tulee vaikea pallo sinne aivan ylähirin alle. Ja sen Virtanen nyrkkeilee maalineen ylitse. Aikaa jo kellossa. Siellä jo Elemaara kelloaan katseli. Vielä kuitenkin saa jatkua. Ja sitten ennen kuin tuo keskustelu lähtee, Elemaaran pillin soitto hyvin menee. Pitkä syöttö sieltä pelaajien välistä tilanteeseen juoksevalle. Tai juoksevaa Ilmari Niskasta kohden. Nyt kuitenkin uusi tilanne. Sale. Ja kovaa painia lahtelaismaalilla. Maalipotkulla kuitenkin jatketaan. Ja kukapa muu kuin sama mies, joka äskeiseenkin tilanteeseen juoksi, tekee nytkin pystyjuoksun siihen. Hän on päättänyt tämä mies tässä Ilmari Niskanen, että ainakaan ei jää musta kiinni se, etteikö maaleja nähtäisi. Hän tulee oikealta, Niskanen kierteinen, väliin pääsee tällä kertaa sitten iso talo, puskee pallon selville vesille. Jasin Asenoun riistää pallon ja siitä tulee lahtelaiselle 2-1 hyökkäys, nimittäin siinä viilettää myös vastustajan päätyä kohden. Lahtelaispelaajista Klinga, mutta Asenoun ei lähde syöttämään. Ja siinä kuivuu hyvä lahtelaistilanne puolittain ainakin kasaan Asenoun. Puolimaton pikinee pallon haltuunotto. Ja Lahtela tässä vielä tämä Jasin Asenoun.
yrittää itse yllättää. No Ahnas hyökkää tietenkin, sen tekee, haistaa, pääsee siitä Tomasin ohitse ja siitikko. Sen jälkeen korkea pallo, Hambo. Tapi Manga vie tuon pallon, kuka vetää seuraavan? Matti Klingo pääsee! Ja hänen kutinsa painuu sitten taivaan tuuliin. Tamassa jälleen kierteinen lahtelaismaalille. Ja siihen tulee Tianen rohkeasti vastaan ja kuulurit selvittävät. Selvittävätkö tämän vedon? Eivät selvitä, vaan sieltä iskee Nissilä pallon verkon perukoille. Ja tilanne on 1-1. Tässä Urho Nissilä pamauttaa kauden kolmannen maalin. Lahtelaispuolustus kestää tämän ensimmäisen. Sieltä tulee Tianen, nyrkkeilee Sale. Kakkostilanne menee vielä lahtelaisten kannalta suotuisasti, mutta alkaa Lahdessa pimetä, hyppyri mäkien taakse, aurinko on jo tovi sitten painunut, Kuninkaan matala vapari painuu suoraan kuopiolaisia pelaajia päin. Ja nyt Kuningas menettää pallon ja Atspurje riistää sen ja karkaa lahtelais päätyä kohden. Atspurje nostaa pallon ohi lahtelaismaalin. Mikko Kuningas alimpana miehenä menettää pallon tälle miehelle, Atspurje. Pääsee siitä karkaamaan Lahti. Pallo pomppaa kuitenkin Saksmanin kautta Savolaiselle ja Savolainen nostaa kupsin hyökkäystä. Savolainen veto kaukaa, Tiainen koppaa tuon pallon varmasti sylinsä. Pikku tippi eteenpäin, takaa tulee Tapi Manga. Nopeasti tullaan jälleen lahtelaisen päätyä kohdenne. Sale pallossa, saumasta löytyy Udo. Udo taaksepäin, Nissilä kova veto! Erinomainen torjunta sinne Tiaiselle, aivan fantastiset tuplatorjunnat. Ja kulmalipulle kun mennään. Eipä mennä tällä kertaa vaan siitä sitten. Katsokaa tätä, Udo taaksepäin ja Nissilä hakee. Nissilä pitkällä vauhdilla, mutta kyllä se Niskanen on Niskasen veto. Muurista pallo kimpoaa ja kimpoaa kulmalle. Kirmasi tuon asennon syötön perään, mutta varasti vähän näin. Mutta siinä jälleen sellainen tilanne, mitä kuopelaiset haluavat välttää. Bruno. Pallo menee eteenpäin, menee Udolle. Udo taistelee lavapaaksi ja vetää tulisen Maanuoliaisen ohi lahtelaismaalinen. Vaihdosta kentälle tullut Atspurjeen tilalle Udo. Tässä kääntyy pallon kanssa. Äskeistä tilanteesta hankki vapaa. Näin Pike pistää pallon Tomasille. Tomas ja vaihtaa puolta. Bruno haetaan sieltä. Väliin pääsee kuitenkin lahtelaispuolustus. Bruno kuitenkin vie kaksin kamppailun. Sitten tulee vaarallinen paikka ja pallo pomppii lahtelaisverkon perukoille harhojen jälkeen. Ai ai, mikä harha siitä tulee! Ja eihän se nyt väärin ole, kun Kups on tehnyt aivan hirvittävän määrän työtä, mutta yksi harha epäonni lahtelaispuolustukselle ja Kups viimeisellä minuutilla. Bruno ja sitten siellä on Saksman tuossa pallossa. Ja mies vie Kupsin 1-2 johtoon. Yksi epäonnekas harha siellä puolustuksessa. Pallo kimpoilee Brunolle pallon tavoittelutilanteessa ja kulmalipulla. Ja Otso Virtanen kädet pystyssä ja sinne tulee! Mikä pusku Timi Lahdelta! Mutta hän puskee ohi kuopiolaismaalin. Ja Urho Nissilä verkkaisesti pyrkii vielä vaihtoon. Siinä Tsekiri ei onnistunut palloa Kupsin verkkoon lyömään. Kups teki rajusti töitä. Nissilä onnistui lahtalaiset yllättämään. Ja aivan ottelun lopussa viimeisellä minuutilla mustien kuhnureiden epäonneksi pallo ajautuu helpohkossa tilanteessa.